iltaa! Tänään kuulemme tarinan intohimosta teatteriin. Nimeni on Werner Lindén ja olen 19-vuotias nuorukainen Salosta. Olen harrastanut teatteria 8-vuotiaasta asti ja kulkenut monissa yhteisöissä. Aloitin teatteritaiteen perusopetuksen, josta jatkoin kesäteatteriin ja sitten Salon teatteriin. Sen jälkeen osallistuin lukioni musiikkiteatteriin ja tällä hetkellä olen osa teatteriprovinssin Sound of Musicin ensemblea. Tärkeä yhteisö on myös bändini, jonka kanssa olemme soittaneet metallia jo 5 vuotta. Minulla on eräistä ohjaajista jäänyt hyvät muistot sen takia, että heidän ohjauksessaan olen oppinut näyttelemisestä jotain uutta ja ne asiat ovatkin jääneet minulla niin sanotusti selkärankaan. Mutta syy, miksi haluaisin opettaa itse teatteritaidetta, on, että monien mielestä se on enemmän harrastus kuin mahdollinen työ. Vaikka se ei olekaan kovin tuottoisaa Suomessa ja juuri nyt monet teatterialan ammattilaiset jäävät työttömiksi tai hakeutuvat muihin töihin, niin se on silti monipuolinen työpolku. Liian monesti näin nuoria, jotka näyttelemisen sijaan esittävät roolinsa. Tämä kismittää, koska teatteri on minulle tärkeä asia ja en ymmärrä, kun joku tärkeässä roolissa ei voi ottaa sitä tosissaan. Haluaisin päästä opettamaan nuorille ammattimaisuutta. Olen huomannut, että nuoret ovat juuri sopivassa iässä, jolloin heistä pystyy koulimaan hyvän näyttelijän. Nuorten itsetunto ja itsetuntemus vahvistuvat samalla, kun taidot kasvavat. Haluaisin siis päästä opettamaan näyttelemisen saloja. Teatterin kautta tunnen paloa, jota en saa mistään muualta. Se on minulle a gift that keeps on giving, koska ei ole mitään, mitä teatterin kautta ei voisi tutkia ja esittää. Tunnen siis, että en ole edes matkani puolivälissä ja katson uteliaasti kohti tulevaisuutta. Ja siihen loppuu tältä illalta.